kyllä mä jotenkin heti alusta asti ymmärsin, että, tässä, niin kuin, että kun mua tähän kysyttiin, niin jotain niin kuin jatsiin liittyvää varmasti on tekeillä. Nyt tuli tehtyä semmoista aika paljon erilaista musaa, mitä mä oon aikaisemmin tehnyt. Ohjaajan toivomus, että oli koko ajan vähäileisempää, vähemmän melodiaa. Ja mä luulen, että tää musa on niinku enemmän ehkä semmoista melankolisempaa, mitä mun musa on niinku aikaisemmin ollut. Siellä on muutama semmoinen menevämpi biisi, mutta suuri osa siitä musasta on kuitenkin semmoista ehkä vähän niinku maalailevampaa, vähän semmoista jotain ehkä vähän suomalaisempaa meininkiäkin. Niin, eli tämä prosessi alkoi siis siitä, että meillä oli tuossa oikeastaan viime talvena semmoinen niin demosessio, että äänitettiin paljon aihioita tätä leffaa varten ja kokeiltiin, minkälaisia erilaisia soundeja saadaan jazzbändistä aikaiseksi. Siellä oli aika paljon kaikkea kokeilevaakin pätkää ja sitten oikeastaan päätettiin aika pian, että tämä voisi olla kuitenkin tämmöinen ihan pieni bändi. Tässä elokuvassa on vaan jazz-kvartetti, joka soittaa tätä musaa, että se tuntui sopivan tähän leffaan hyvin. Jos mä muistelen niin siinä studiosessa, niin kyllä se, just sen kautta, kun katsottiin niitä kuvia ja sitten nauhoitettiin ja tajuttiin, että kuinka niin kuin vähällä pärjätään. Että kyllä siellä less is more lähtökohta niin kuin vielä niin kuin oikeastaan niin kuin kristallisoitu siellä studiossa. Tuntuu, että aina niin kuin elokuvissa on niin kuin se elokuvan musa, se on hirveän semmoista suureellista. Että siellä on niin kuin isot sinfoniabändit ja iso semmoinen Hollywood niin kuin sokerikuorotus, niin mua niin kuin tavallaan kiinnostanut aina se, että mitä jos onkin vaan yksinäinen instrumentti, joka kuvaa jotain hahmoa. Eli tässä niin kuin tämä yksinäinen foni vähän niin kuin seuraa tätä Petrin tarinaa. Ja sen jälkeen sit tuntuukin aika isolta, kun siellä onkin koko bändi, vaikka se onkin 4 henkeä, mutta se yhtäkkiä sit saattaakin olla aika iso. Tuommoinenkin kontrasti, se oli niin kuin mulla tässä niin kuin ihan lähtökohtana alusta asti. Totta kai oli tämä niinku, yksi hahmo tässä elokuvassa on tämä Petrin isoäiti. Niin Grandma-teemastahan tehtiin siellä studiossa sit muutamia eri versioita. Et kokeiltiin ihan yksinäisellä fonilla ja se on kuitenkin hirveän vahva melodia, niin se toimii yksinäisellä fonilla aika kivasti ja sit kokeiltiin myös silleen, että oli niinku basso, joka soitti jousella ja foni yhdessä ja sitten käytiin vielä katsoa välillä sitä kuvaa ja pitäisikö fonin soittaa toi teema ylempää vai tarvittaisiko me tähän basso lisäksi. Niin tuossa on muutamia semmoisia teemoja, mistä on 2-3 erilaista versioa. Niin vähän eri tilanteisiin sit käytettäväksi. Siinä on aika paljon sellaista, kuitenkin semmoistakin tulkintaa, mikä vielä siellä studiossa siinä hetkessä syntyi. Mun mielestä siinä saatiin kyllä jotain semmoista aika ainutlaatuista tunnelmaa taltioitua. Palkinto on sitten, kun saa istua siellä pehmeässä leffateatterin penkissä ja katsoa tätä leffaa ja kuunnella sitä musaa. Et totta kai tää on ollut hieno uusi kokemus mulle.